Suomessa on Jan-Erik Anderssonin ideoima viikonloppu, joka toteutetaan yhteistyössä meidän museon ja AmosLABin kanssa. Olen väittelyalueen siis Susanna Hujala. Ja tämä päivä ohjelma alkaa Finnishin performanssilla. Kielikylpy. Edwin Finns eli Jan-Erik Andersson, Terhi Toipa ja Kari Juutilainen ovat tehneet luonnonperformansseja jo vuodesta 1991 lähtien. Tänään on semmoinen ikävä tilanne, että Kari Juutilainen on valitettavasti sairaana ja hän ei pääse osallistumaan, mutta Jan-Erik Andersson ja Terhi Toipa esittävät ne sitten kahdestaan. Ja tämän performanssin jälkeen käydään keskustelua luonnonrituaaleista. Ja silloin keskusteluun liittyvät mukaan kulttuurivaikuttajat Kristoffer Taxell, Pekka Ruola, Bengt Kristensen Ulla ja Ove Ruola. Web on alla on Language Eating Performance Web Museum. Måste nämna en Jan-Erik Andersson som har bakom idén som produceras tillsammans med AmosLAB och Väinö Aaltonens museum. Jag är utställningsansvarig Susanna Hujala. Idag börjar vi med performancegruppen Edwin Finns performance Kielikylpy. Efter den har vi kulturpåverkare Kristoffer Taxell, Pekka Ruola, Roger Brun och Ben Kristensen Ugla med för att diskutera matritualer. You are almost welcome to Language Eating Weekend. The original idea of this weekend is created by artist Jan-Erik Andersson and it is produced together with our museum and AmosLAB. I'm curator Susanna Hujala. We will start today's program with a performance with Edwin Finns and their performance Kielikylpy. After that, we will have cultural eminence Kristoffer Taxell, Pekka Ruola, Bengt Kristensen Ugla, or Roger Brun here to discuss about rituals connected to dining.